on viimeinen tehtävä. Tuleeko? No niin. Elikkä pelin paras tehtävä tulee nyt. Finally I am a god. I shall wreak my revenge upon the believers. Kuten huomaatte, mulla ei enää ole. Se johtuu siitä. I am a god. I can do anything. Punish the fucker. Where is the... Where is she? God damn it. There is she. Shoka. Näin, sitä mennään. Mä voin pyörittää ihan ympäriin sen hullun lailla ja tehdä mitä lystää. Tää on aika simppeli tehtävä, mutta... Toss. Simppeli tehtävä. Tuolla mä en tee kyllä yhtään. Löllöllöl. Noin. Vähän väärä nappi. Joo. Pois. Tota mun piti saada. Se on vähän hankalahko. Mä haluan ton... Onko sieltä ketään? Se tulee kehunnaisen. Jopa jopa joo. Tää on kyllä hankala tehtävä. Tämän takia näin. Pääsee tästä alkurytäkästä ala pois. Tää helpottaa kummasta. Se voi olla, ettei pääse. Nää tulee niin jumalattomasti täällä. Pitäis oikeesti saada. Saada jotain aikaiseksi täällä. Sen mä tarvitsen tota sen. Tän takia mä... Joo. What? What? Hetkinen. No niin, eli yritetään uudestaan. Mä yritin tässä tota mun savetusta niinku aukasta, mutta ei pysty.
ei pysty viimeistä, mihin mä se tallensin, niin piti mennä uudestaan toi vanha tehtävä, toi 25. Mennään nyt uudestaan tänne näin, kato kelläis nyt mitä tapahtuu. Pistetään tuo päälle saman tee. Ei näin paljon. Varjoreita. Noita ja. Loput äijät tuonne. Tuossa on noin. Otanpas näitä ihan pirutta tässä näin. Peltaset, niin se varmaan jossain näissä. Tsunama. Sieltä ne tulee. Noctan. Vähän liian. Tuo aika mielenkiintoista, kun hyökkää vähän liian nopein. Hienoa, nää hyökkäs toisen kippuun. Mahtavaa. Mä tarvitsen saamari manaisin ensin. Menkään nyt taloihin tekee sitä. Hieno osa meni sinne. Se ei niinku pysty mitään muuta tekemään oikein, kun pidättelee näitä. Jotenkin. Sehän mä tuolla oon. Kauheen määrä ei jos. Missä se keltainen? Tossa. Missä niitten se M on? Veeriste. Bugger. No niin, elikkä mä nysin sulta vähän manaa taas. Dasan. Tää on tää paniikkiomainen tää alku tässä on. Sieltä se tulee. Ei viittisikö sä mennä järjen? Kiitos. Tuo M. Eikö siis tuohan oli tuo... Taikuri Petteri vai mikä se on? Älä sinä tule tänne. Vittu, mä en koskaan osu tällä. Sieltä tulee vihreät vuorossa. Näin kun ne levittäytyy vaan.
sekin on liikaa. Sut pitää heittää järveen. Sitten lasketaan toi helvettiin tuosta. Toivotaan, että se menee kokonaan. Ja toivon sormet. Perkele täällä, Amari. Nähän tulee perkele kyläileen mulle täällä nää. Keltaiset, keltaiset, keltaiset. Keltaiset on siellä. Tehdäänpäs 4 nyt noita vielä lisää. Vähän enemmän. Shoka. Kärpäsi. Tämmöstä pientä. Ja mä poltin sitten puut. Niin hyvää puut. Tänne tarvittais muuten vähän enemmän. Tähän tonne vaikka 3 myös. Punaisista ei enää mitään haittaa. Vähän aikaa ainakaan. Koska ne joutuu tuolta päin menee. Shoka. Mikä talo? Mä katkaisen teillä tuolta. Mutta kun nää talot saa. Talot pilaa kai. Mitäs keltaiset pitää? Ne tappelee vihreitten kanssa ihan innoissa. Kauhee sota menossa. Rouvaan tuon. Vähän aikaa on saanut ammuskella tätä. Kun noi pilaa noi perkuleen talot tohon. Missä noiden keltaisten? Siellähän sinä olet. Naiset on täällä. Rouva on tossa. Lopetaan sen siis. Saadaan vähän mannaa. Mä yritän yhä saada tuon perkulen. Mulla on 131 äijä. Mutta
Täytyykö mun tehdä lisää sitten? Sieltä syntyy tuo rouva taas. Aina väärä. Minkäs pysähdyt? Siinä. Noin. Eipäs kun tuo. Jaskat. Tuohon. Sitten herään. Tuohon. Herään yksi vielä. Joko nyt saatais laskettua toi? Siis mulla menee hermot näihin taloihin. Varsinkin tohon taloon.